Oltermanni, maailman parasta juustoa. Ai, kyllä nyt sukat pyörii jaloissa, vie kielen mennessään, kun tätä syö. Ja tässä juustossahan ei ole kermaa ollenkaan. Tämä on kermajuustoa ilman kermaa. Se on ihan kätevä keksintö. Ei lihota ollenkaan, kun tässä ei ole kermaa. Tai tässä ei maistu se kerman maku, eli siinä ei ole kermaa. Joo. Tämähän on hieman arvokas juusto. Tätähän ei köyhät pahemmin ostelekaan, mutta minähän en olekaan köyhä. Minä olen rikas porvari. Köyhät kyykkyyn. Tekonaurua pitää välillä olla, kun tuollaista paskaa puhutaan, niin eihän niistä kukaan nyt. Mutta siis eurolla, nyt oli huippu tarjous porvarikaupassa, K-kaupassa, superpäivät. Euron kappale, tämmöinen, näähän on pieniä kuin taivas. Mutta siis euro, se on mun mielestä ehkä... Se on kohtalainen hinta. Onpas kylmä, kun oli pakkasessa. Ei pidetä sitä koko ajan kädessä. Siis nämä on kätevän kokos. Näitä on tosi helppo käsitellä. Ja niin kuin, siinä se on jo, niin kuin, vaikka tämä olisi, sanotaan, että tämä olisi kilohinnaltaan 50 senttiä kalliimpaa, jota ihan pikkasen kalliimpaa, niin melkein houkuttelisi ostaa silti tällainen. Se on niin iso se kilon klöntti, ostat semmosen, niin sehän, et sä ehdi, yksi ihminen, ei se ehdi syödä sitä. Se alkaa jo sit, tulee sinne reunoille sitä skeidaa. Ja vaikka vetää sen puoliksi siitä, sit toinen puoli pakkasee, niin välillä, mulle välillä käy niin, että silloinkin se jo tulee sitä. Mä en ole niin semmonen juustohiiri. Mä oon vaan rotta. Hauskaa tekonaurua. Niin tuota, mä en syö niin paljon juustoa, että elikkä sen takia, nää on tosi, nää on ainakin semmoselle juuston kohtuukäyttäjälle ihan niinku ykkösvalinta. Eli euro, mutta, ai niin se kuitti on nyt tuolla, voi hitto, mä en pysty nyt kurottaa sitä tosta, kun ei saa poistua ton vihreän seinustan. Eikä muutenkaan poistu, tietenkään saa poistua kuva-alalta. Mutta onneksi mä eihin katsoa sen normihinnan. Siis tää maksaa normaalisti tuolla riistoporvarikaupassa 3,15 €. Tämmönen, mistä saa 2 siivua leikattua ja sit se on loppu. Siis huhhuh. 3 €. Mitä se tekee kiloinen? Tää on 250 g. Paljon se on kilohinta on? 4 × 12 €, yli 12 € kilo. Elikkä tää ei oo edes tommosessa tarjouksessa, tää ei oo mikään överihalpa. Tää on 4 € kilo nytte. Se on ihan pikkasen halvempi kuin se, eikö se femma se isolle köntti? Joo, vai onko se 4 €? No vaikka se olisi sama hinta, niin silti tää on tosi worth ostos. Ja sitten tää maskotti, tää on tosi hieno. Mä halusin nyt ihan väkisin tehdä tällaisen kroma. Niin vaikka ei olisi juttu luistanutkaan, niin silti mä ihan väkisin nyt haluan tän keltaisen, tän teeman. Mä tykkään tästä, se on selkeä, se ukkeli ja sitten toi... Ei liian monimutkainen toi, tai oikeastaan tosta kun googlettaa, niin toi teksti, siinä on tommonen, ei liian monimutkainen, se, niin se kolahti muu, niin kuin, että nyt toi on pakko saada tehtyä, niin kuin vaikka ei olisi höpinä fiiliskään, niin nyt te halutaan ihan välttämättä Oltermanni teema video. Ja nythän juttu luistaa ihan älyt ja tosi hyvää läppää.
läppää tulee koko ajan. Hauska. Oltermannissa ei ole kermaa. Miten niin? Onhan se. No miten se voi olla mahdollista? Mutta lopetetaan nyt toi hauskanpito. Nyt te, siis juustohan laitetaan tällaiseen. Tämä on tehty tälle. Onko tämä suunniteltu oikein? Siellä on Oltermannin porvarit ovat saunaillassa olleet tämän rasian tekijän kanssa, että tehkää samankokoinen. Mitä se hyö, onko se muka kufetus? Mitä ne siitä hyötyy, että ne tekee samankokoinen, tai miten se on kuluttajan kufetusta? No toi nyt oli, no joo. Mutta siis halusin nyt ihan välttämättä saada ton saunaillan vain, tai niin kuin ton kufetus. Että saunailoissa pois testään toisen selkä ja sitten kufetetaan viherahoilla. Tai viherahon mietitään, miten saadaan viherahon viimeinenkin markka vietyä sen suusta. On se niin väärin, kun pöyhä eläköläinen joutuu tuolla ravintolassa syömään kallista, halpaa ruokaa ja tankkaamaan edullista polttoainetta Mercedes-Benz-ajoneuvoon. Köyhällä on vaikeeta tää elämä. Elikkä juustohan laitetaan tällaisen rasiaan, näin, tällä tavalla. Juustoa leikataan tällaisella juustohöylällä, millä Alexander Stubb leikkaa sitten jotain muuta. Mutta köyhä kansalainen leikkaa juustoa. Kylläpäs muuten leikataan tosta nyt ihan näy vuoksi vaan. Joskus mä heitän, kun mä oon porvaripäissään, niin mä heitän tän ylimmäkke ton roskiin, koska mulla on joku ihme tauti, että se on likainen. Vaikka ei se ole likainen, mutta mulla on semmoinen pakko, niin kuin jotenkin semmoinen fiilis, että se olisi, että se pitää saada pois tosta, tosta vasta, että toi on vasta syötävää. Onko sinulla jotain tällaisia, niin kuin, tämmöisiä niin kuin melkeinpä sairaus? No ei. En mä tiedä, onko se saira, mikä se on, mutta jotenkin semmoinen fiilis, että se pitää saada pois siitä se ylinkerro, että sitä ei voi syödä. Mutta, elikkä se meni sinne. Vitsi, tää on vähän, tää rajoittaa sitä semmoista spontaania, semmoista, että pitää miettiä, koko ajan pitää mielessä se, ettei kädet mene liian leveä kauas. Se rajoittaa sitä semmoista aitoutta ja semmoista niinku menevää, niinku tehdään nyt on hyvä flow ja nyt tehdään hyvä meininki, hyvä fiilis ja mut sitten, ai vitsi, käsi lipsahti liian sivulle, voi vitsi, nyt meni pieleen. Se vähän, ne ei oikein sovi. Ne ei ole toistensa kavereita. Sitten laitetaan rasia kiinni. Näin. Sitten puristetaan sieltä ilmat pois. Välillä nyt kuuluu semmonen ääni. Noin. Nyt se niinku toi on ihan pikkasen niinku tolleen. Aika hyviä rasioita, se saa tosi tiiviiksi, kun se. En mä saa sitten tuon kuvaan. Joo, kuuluu semmonen. Ja se ei nyt niinku. Sit kun se oikein kunnolla saat pois sieltä se ilman, niin sit se pysyy silleen. Se ei vuoda. Niinku se on jotenkin, no aika hyviä rasioita. Mut juu, nyt. Tulipas yllättävän tämmönen. Nyt on ollut aika hyvä fiilis tehdä. Nyt on tosi paljon ollut niin kuin, tullut videoita ja tämmösiä ihan niin kuin, aidolla fiiliksellä, eikä mitään väkisin. Että nyt voi olla, että jos tekisi tässä vielä toisenkin. Nyt tällä hyvällä fiiliksellä, niin sitten tämä ammen, sieltä pitää kaikki ottaa nyt irti. Juu, näihin Oltermanni-tunnelmiin täältä.